Areena kautta messut käytössä, niin pääset ilmaiseksi siihen verkkoon kiinni. Oikein hyvää paneelia yleisölle ja innokasta osallistumista ja onnea paneeliin myös ehdokkaille. Tänään eduskunnassa on päätetty lainmuutoksesta, joka kaventaa presidentin toimivaltuuksia. Tässä tulevissa vaaleissa haetaan Suomelle arvojohtajaa, joten tämän tentin tarkoituksena ei ole hirttäytyä yksinomaan presidentin toimivaltaan liittyviin kysymyksiin. Pitäydymme yrittäjyydessä ja taloudessa, mutta ei me kuitenkaan ulkopolitiikkaa EU:ta unohdeta, mutta kyllä me aika kaukana nyt yritetään pysyä Natosta esimerkiksi. En tiedä, onko näistä vaaleista tulossa Nato-vaalit. Nämä kysymykset siis käsittelee aihepiiriä, jolla on merkitystä suomalaisille yrittäjille eri näkökulmista, jotka kiinnostaa yrittäjiä. Lämmitellään vähän muoma täällä Pohjanmaalla, ja täällä yrittäjyys on ollut aina vahvasti läsnä. Ja nyt tässä salissa aika hyvin kyllä kiteytyy koko suomalainen yrittäjäjoukko. Kaikkea tai jokaista varmaan täällä läsnä olevaa kiinnostaa ehdokkaiden omat kokemukset yrittäjyydestä. Ja pyydänkin semmoista lyhyttä minuutin kuvausta siitä, että millä tavalla yrittäjyys on ollut teidän oman elämänuranne varrella mukana perhepiirissä tai miten te itse olette toiminut yrittäjinä. Ja minuutin vastaukset ja Pekka Haavisto aloittaa. Joo, kiitos. Mulla isoisä ja isoisän isä olivat yrittäjiä, mutta itse aloitin koulun jälkeen julkaisemalla itse omakustanteena Interrail-oppaan. Ja sitten sen jälkeen musta tulikin tämmöinen pienlehtien ja rocklehti rumban kustantaja. Loppujen lopuksi työllistettiin 20 ihmistä tämmöisessä kustannusalan yrityksessä. Me ei vaan kutsuttu sitä silloin yrittämiseksi, mutta myöhemmin mä olen tajunnut, että 10 vuotta mun elämästä olen elättänyt itseni yrittäjänä. Hyvä. Paavo Lipponen. Kiitos. Ensinnäkin haluan kiittää siitä, että olen saanut tänne kutsun ja tällaisen mahtavan yleisön edessä. Tässä vähän tietysti kaipaisin tuota Eeva Biodeta tähän äijäporukkaan, mutta myöskin Timo Soinia, että mahtaakseni olla nyt mennyt takaisin sinne Lontoon pubiin. Minun isoisäni oli hotelliyrittäjä. Minä olen ollut kahdessa yrityksessä, oli viestintäalan yritys, kun äänestäjät lähettivät minut uudelleen koulutusleirille, pudottivat eduskunnasta, niin menin tällaisen viestintä pieneen firmaan, olin siellä toimitusjohtajanakin jonkun aikaa, eli se oli tärkeä minulle siihen aikaan. Ja nyt sitten eläkkeellä ollessani perustin oman konsulttiyrityksen, jotta nämä tekniset asiat voin hoitaa ja tässä se oma yrittäminen on ollut minulla. Niinistö. Joo, kiva nähdä teidät täällä. Kun ensimmäistä kertaa vierailin Lakeuden hallissa, niin tulipa mieleen sanoa, että olen aina tiennyt, että Pohjanmaalla on lakeuksia, mutta en sitä, että niitä pannaan seinien sisään. Muuten kyllä sitäkään arvannut, että Suomessa on niin paljon yrittäjiä, että se tila täyttyy. Yrittäjätaustani on siinä mielessä vaatimaton, että sitä jatkui vajat 15 vuotta. Parhaimmillaan onnistuin keräämään palkkoja kahdelle ulkopuoliselle työntekijälle. Mutta ehkä siinä hommassa juristina, kun asiakkaina oli paljon pienyrityksiä, aika syvällisesti oppi näkemään ne vaikeudet, myöskin ne ilot, joita se yrittäjille tuotti. Mutta tässä on turha kovin paljon kehuskella, koska yrittäjyyshän viime kädessä se syvin sisin on siinä, että jos joka aamu joutuu heräämään siihen, että minun kaikki saavutukseni tähän asti ja minun tulevaisuuteni on vaakalaudalla, eli minun tekemisistäni kiinni, niin se on kova juttu, se on se riski. Ja sellaista taloudellista riskiä en ole kantanut. Sisareni kyllä, hän oli hotellialan yrittäjä miehensä kanssa pitkään, mutta 90-luvun kokemukset olivat kovia. Power. Niin, herra puheenjohtaja, hyvät kollegat, uskallan sanoa. Me olemme vaimoni kanssa
harjoittaneet yritystoimintaa runsaan 13 vuoden ajan. Meillä on Pohjanranta Oy-niminen emoyhtiö, joka harjoittaa kiinteistöliiketoimintaa, matkailua, tanssitoimintaa. Meillä on viinitila. Sitten meillä on tämän Pohjanranta Oy:n 100-prosenttisesti omistama Saava-osakeyhtiö, joka toimii lastensuojelualalla. Meillä on nuorisokoti ja siihen liittyvää mielenterveyskuntoutustoimintaa. Kaiken kaikkiaan liikevaihtoa nyt on suurin piirtein 3 miljoonaa euroa vuodessa ja työllistämme reilut 40 henkilöä keskimäärin ympärivuotisesti. Tämä on ollut hyvin antoisa harrastus meille vaimoni kanssa ja nyt herää kysymys, joka joku toimittaja esitti, että kun minut valitaan presidentiksi, niin voinko jatkaa yrittäjänä? Tätä kysymystä ei ole vielä ratkaistu eikä edes esitetty, koska koskaan aikaisemmin ei ole ollut vielä tilannetta, että yrittäjä olisi valittu presidentiksi. Se olisi tietysti kunnia. Se olisi tietysti kunnia, että tasavallan presidenttinä toimisi Suomen yrittäjien jäsen. Ja nyt mä samalla kysynkin, koska mä tiedän, että teidän yritys on Suomen yrittäjien jäsenyritys, niin mä kysyn teiltä muilta, että onko teidän yritykset olleet matkan varrella Suomen yrittäjän tai edeltäjien sykliin tai PTK-jäseniä? Onko näin ollut? Kyllä, sen yritystoiminnan ajan kyllä. Ei ole ollut vielä tällainen yhden miehen yritys, niin kyllä tämä on tietysti ollut mielessä, mutta tässä tilanteessa niin voin sanoa, että ei ole tuntunut ihan tarpeelliselta yhden miehen yrityksellä. Mutta sen verran haluan on, sanoa, että muutenkin tarpeeksi tekemistä. Niin. Sen verran haluan sanoa tähän väliin, että teidän vaimon... Ei ole täällä äänioikeutta siis minulla. Teidän vaimon yritys on ollut Suomen yrittäjien ja Helsingin yrittäjien jäsen hetken aikaa. Tämä eduksi laskettakoon. Entä Haavisto? Kiitos. Kiitos. Kerron Päiville. En ole ollut, tai yritykseni Suomen yrittäjien jäsen, mutta meillä on sellainen pieni uhka kotona, että puolisoni on puhunut nyt pitkään siitä, että hän haluaisi itse asiassa palkkatyöstä yrittäjäksi. Ja mä oon nyt tässä viime päivinä joutunut sitten neuvomaan, miten tämmöinen palvelualan yritys Suomessa perustetaan ja mitä apua siinä tapahtuisi. Eli jos hän siihen lähtee, niin uskon, että hän myöskin järjestöön liittyy. Joo. Tulevissa vaaleissa haetaan siis arvojohtajaa Suomelle. Me järjestönä on määritetty meidän arvoiksi vapaus, vastuu ja luovuus. Mikä on teidän mielestänne keskeinen yrittäjyyteen liittyvä arvo? Sen ei välttämättä tarvitse olla mikään näistä meidän järjestön arvoista. Ja vastausvuorossa on Paavo Lipponen. Ja minusta kuitenkin on niin, että kyllä nyt valitaan eduskunnan tämänpäiväisenkin päätöksen perusteella Suomelle ulkopolitiikan johtaja. Ja sen rinnalla sitten myöskin arvojohtaja. Eli tämä on nyt syytä pitää mielessä. Eli ehkä vähitellen selviää se, että tullaan valitsemaan presidenttiä. Eli tässä on meillä pitkä historia takana meidän presidenttiemme kausilta. Mutta Suomi on markkinatalousmaa. Täällä viime kädessä yrittäjyyteen perustuu tulevaisuudessakin meidän menestyksemme. Meillä on kaksi valttia, hyvinvointivaltio ja sitten se, että meillä on yrittäjyyttä ja nimenomaan pienten ja keskisuurten yritysten varassa tästä eteenpäin on tässä maassa työllisyys, koska suuret yritykset eivät enää tulevaisuudessa laajenna henkilöstöä lisää. Niin nyt on kysymys siitä, miten mennään eteenpäin niin, että pienet ja keskisuuret yritykset voivat investoida. Hallitushan on nyt asettanut erityisen investointiselvittäjä Jorma Elorannan tälle asialle. Tämä on hyvin ajankohtainen kysymys, jos me aiomme saada kasvua aikaan meidän taloudessa. Eli nyt pitää siirtyä vähitellen tästä, toivottavasti tästä tulokierroksesta tulee jotain vielä siihen vaiheeseen, jolloin
saadaan talouteen kasvua. Mutta mikä oli se keskeinen arvo? Löytyykö se näistä vapaus, vastuu, luovuus? Mikä näistä on keskeinen yrittäjyyteen liittyvä arvo? Kyllä, nämä kaikki ovat minusta tärkeitä. Ja täällähän näillä lakeuksilla vapaus on vahva on arvo. Joo. Niinistö jatkaa. Joo, pysyn näissä arvoissa. Minua on kovasti kiehtonut viime aikoina erityisesti tuo vastuu. Yleensähän meillä helposti nykypäivän kielenkäytössä ajatellaan niin, että vastuu on jotenkin negatiivinen ilmaisu, että joutuu kantamaan vastuuta tai jotkut jopa pakoilevat vastuuta, näin sanotaan. Minusta se on ihan toinen juttu. Ihmiselämään kuuluu vastuu aivan luonnollisena osana, esimerkiksi vastuu jälkeläisistä. Ja itse asiassa vastuu on aikamoinen onnen lähde. Jos täyttää vastuunsa, niin se tuottaa tyytyväisyyttä. Minusta yritystoiminnassa vastuu on ehkä näistä nyt sitten päällimmäisenä sen vuoksi, että vastuu tarkoittaa myöskin oikeutta kantaa vastuunsa. Ja yrittäjä, jos joku kantaa, hänellä on oikeus ja hän käyttää tuota oikeuttaan kantaa vastuunsa. Se tahtoo sanoa, että käyttää kykynsä oikein, ei laiminlyö itselleen omia kykyjensä käyttämistä. Ja tietysti sitten se sama vastuu helposti näyttäytyy myöskin koko yhteisön kannalta, koska yrittäjäkunta tuntee suurta vastuuta omasta yrityksestä ja sitä kautta kantaa suuren korren kekoon yhteisön vastuun kannossa. Kyllä, yritykset kantaa yhteiskuntavastuuta. Paavo Väyrynen. No minäkin protestoin samalla tavalla kuin Paavo Lipponen tätä lähtökohtaa. Tässä vaalissa valitaan Suomen ulkopolitiikan johtajaa, koska perustuslain mukaan tasavallan presidentin tärkein tehtävä on johtaa Suomen ulkopolitiikkaa yhteistoiminnassa valtioneuvoston kanssa. Ja toisaalta tiedän, että ulkopolitiikan puitteissa on valtava määrä tärkeitä asioita, jotka ovat yrittäjille tärkeitä. Ja sen takia vähän oudoksun sitä, että tässä nyt painotetaan näin paljon tätä arvolähtökohtaa. Lähetin tänä aamuna jo sähköpostia, jossa protestoin tätä kysymyksen asettelua vastaan ja toivoin, että keskityttäisiin ulkopolitiikan ydinkysymyksiin. Mä olin yrittäjäpäivillä pari vuotta sitten puhumassa ulkomaankauppa- ja kehitysministerinä ja huomasin myös, että yrittäjät olivat kovin kiinnostuneita niistä asioista. Mutta tähän kysymykseen toki vastaan. Minä näistä kolmesta sanasta poimisin luovuuden. Yritystoiminnassa on kysymys itsensä toteuttamisesta ja parhaimmillaan yrittäjä käyttää luovia voimiaan sen oman yrityksen, sen tuotteiden, sen markkinoinnin, sen koko yrityksen kehittämiseen ja siitä saa minusta parhaimman tyydytyksen. Pekka Haavisto. Kiitos. Mulla on sama näkemys kuin Lipposella ja Väyrysellä, että presidentin valta ei tämän perustuslain muutoksen mukaan ole mennyt, vaan presidentti on edelleen Suomessa ulkopolitiikan johtaja ja nyt kannattaa myöskin sellainen ehdokas valita, joka näihin tehtäviin voi keskittyä. Ja yrityksille ulkopolitiikalla on todella se merkitys, että meidän toiminta-alue itse asiassa on laajentunut paljon Euroopan unionin ulkopuolelle ja nähdään, että yritysten vahvuudet, viennin vahvuudet on tänä päivänä nousevilla markkinoilla, ja tämäkin on osa tätä ulkopolitiikkaa. Näistä teemoista, joita tässä on nostettu esille, allekirjoitan vapauden, vastuun, luovuuden. Tietysti suuren monia yrittäjiä, jotka joutuvat byrokratialta ensimmäisessä saamaan tämmöisen ei-vastauksen. Minusta tämä Helsingin pieni kahvilayrittäjä, kaveri, joka pani autokioskin pystyyn, oli tyypillinen esimerkki siitä, miten byrokratia aina ensin vastaa ei. Ja minusta tässä mielessä Suomessa yrittämisen vapautta joudutaan edelleen korostamaan. Mutta mä ottaisin vielä yhden teeman lisää, ja se on yhteistyö. Me suomalaiset, kun katsoo tätä meidän maata vähän ulkopuolelta, se on se, että me tullaan toimeen keskenämme, me tullaan toimeen toistemme kanssa, ja vahvuus on se, että me puhalletaan yhteen hiileen ja tehdään yhteistyötä. Niinistö kommentoi. Niin, kovin mielelläni minäkin puhuisin ulkopolitiikkaa, kunhan sitä ensin kysyttäisiin. Saanko minäkin kommentoida sen verran, että en minä protestoinut tätä arvoasiaa. Ja itse asiassa se, että ryhdyin ehdokkaaksi, siinä ratkaisivat nimenomaan nämä arvokysymykset. Eli tässä on näin itselleni nimenomaan tehtävän sen rinnalla, että katson, että
parhaiten pystyisi johtamaan Suomen ulkopolitiikkaa. Me tullaan vielä ulkopolitiikkaan liittyviin kysymyksiin. Nyt yleisö on kommentoinut jonkun verran tuonne ruudulle. Mitä siellä, Hanna, on ollut, minkä tyyppisiä kysymyksiä? Kysymyksiä on ollut hyvin runsaasti erityyppisiä. Kysytään laidasta laitaan. Vakuutan yleisölle, että kysymyksiä vielä esitetään. Osa näistä, mitä olette esittänyt, niin tulee myös paneelin aikana. Tästä voisi muutamia kommentteja nostaa kysymysvirrasta. Kysytään kuntien tilanteesta, tärvätäänkö varoja, mitä pitäisi tehdä. Muistutetaan, että Suomen yrittäjien jäsenistä suuri osa on pienyrittäjiä. Tämä on hyvä tiedostaa tässä yleisössä. Euroopan talouskriisi askarruttaa, eli paljon kysymyksiä. Ja tämä onkin varmasti luonteva siirtyvä sitten tähän meidän talouspolitiikka-teemaan. Hyvät ehdokkaat, tasavallan presidentti ei todella tee yksittäisiä talouspolitiikkapäätöksiä, mutta tämä yleisö ja yrittäjät laajemminkin ovat erittäin kiinnostuneita siitä, mitä te hyvät ehdokkaat ajattelette talouspolitiikan peruslinjauksista. Sinne EU-puolelle mennään vielä tämän paneelin aikana myöhemmin. Mutta nyt lähdetään liikkeelle julkista taloudesta ja nimenomaan valtion taloudesta. Valtion talouden tasapainottaminen Suomessa vaatii lisätoimia, se on kohtuullisen varmaa. Kasvu ei sitä hoida, kunnollista kasvua ainakaan ihan lähiaikoina tuskin on näkyvissä, joten täytyy lähteä miettimään, kummalta puolen finanssipolitiikkaa se ensimmäinen askel otetaan tasapainottamisessa. Onko se jonkun veron korotus? Vai onko se joku säästötoimenpide valtion taloudessa? Ja tässä vastaukseksi ei tosiaan kelpaa, että molempia tarvitaan, vaan nyt halutaan se ensimmäinen askel. Kummalta puolen finanssipolitiikkaa se otetaan, verot vai menot, ja mikä se on? Ja tähän kysymykseen myös yleisöllä on mahdollisuus ottaa kantaa. Eli yleisö voi nyt äänestää siellä screen.io/yp osoitteessa samaan kysymykseen, eli verojen korotuksista, kun lähdetään liikkeelle, vai julkisten menojen säästöstä. Ja tähän otetaan mielellään myös kommentteja, että jos nostetaan veroja, mitä veroja, ja jos säästetään julkiselta puolelta, niin mistä säästetään. Ehdokkaat pääsevät ottamaan tähänkin sitten myös kantaa. Siis verot vai säästöt, ja Paavo Väyrynen aloittaa. Olkaa hyvä. Niin, tarvitaan molempia. Mutta kyllä minun mielestäni nyt hallitusta muodostettaessa veroratkaisut jäivät puolitiehen. Arvaan, että tässä salissa kannatetaan enemmän julkisten menojen leikkaamista, mutta katson kuitenkin, että veropuolella olisi pitänyt tehdä enemmän. Tämä yli 7 miljardin velanotto ensi vuonna, siihen tulee päälle vielä tupopaketin menot, niin on aivan liian suuri. Ja siinähän kävi valitettavasti niin, että kun sosiaalidemokraatit tyrmäsivät arvonlisäveron korottamisen ja kokoomus ei ole suostunut suurituloisten tuloverotuksen tiukentamiseen, niin ei tehty kumpaakaan. Että luulen kyllä, että jatkossa joudutaan tätä vielä harkitsemaan. Tämä velkaantumisvauhti on liian kova. Mutta edelleen on koetettava löytää myöskin säästöjä lisää. Tulkitsen niin, että ensimmäinen ääni meni veropuolelle. Pekka Haaviston vastaus samaan kysymykseen. Kiitos. Kyllä tietysti julkisen talouden hoidossa molemmat asiat otettava huomioon, mutta on samaa mieltä, että 7 miljardin markan, se euron alijäämä on edelleen liian suuri valtion taloudessa. Ja siinä mielessä kaikki ne toimet, johon hallitus nyt on ryhtynyt terveydenhuoltosektorin uudistuksen osalta, kuntasektorin uudistuksen osalta, mä näen, että ne on sellaisia, joissa näitä säästöjä oikeasti voidaan synnyttää. Ottaisin tähän vielä yhden elementin, ja se on tietysti veronmaksajien määrä. Meidän koko ikärakenne, kaikki tietää, Suomi on vanhenemassa, mutta toisesta päästä meillä on suuri ongelma kadonneen nuorison suhteen. Meillä on paljon nuoria, jotka eivät ole työssä, eivätkä opiskelemassa, ja jos ei tälle tehdä mitään, niin meillä on pysyvä vinoutuma myöskin tässä veronmaksajien puolella. Verot vastaan säästöt 2-0. Paavo Lipposen vastaus. No minusta tämä kysymyksenasettelu on sillä tavalla, niin kuin ajatellaan nimenomaan presidentin roolia, johon kuuluu tietysti myös keskustella ja osallistua talouspoliittiseen keskusteluun, niin tämä on tärkeä asia, mutta meidän pitäisi kuitenkin katsoa pitemmälle. Ja silloin rakenteelliset muutokset meidän taloudessa, työmarkkinoilla, se, että ihmiset olisivat pitempään tai enemmän töissä eri elämänvaiheissa. Nämä ovat kuitenkin niin kuin todella tärkeitä. Ja se, että
kilpailukyvyn turvaaminen toivottavasti myöskin tuloratkaisulla ja että saadaan kasvua aikaan taloudessa. Että ei se nyt niin ole, että kasvu ei nyt olekaan tärkeä, koska siihen pitää nimenomaan päästä koko maailmantaloudessa. Se on se suuri ongelma, että nyt on ankeita aikoja, pitää leikata, verojakin korottaa, mutta täytyy päästä ja saada tasapainoa aikaan velkaongelma ratkaista. Mutta sitten pitää keskittyä siihen, millä tavalla saadaan kasvua, koska muuten meillä ei ole mitään muuta näköpiirissä kuin leikkauksia. Minä vastaisin kyllä aivan niin kuin Paavo Väyrynen, että molempia tässä varmaankin joudutaan käyttämään. Ja viittaisin vaan sitten tuohon edellisen hallituksen toimintaan, että silloinhan kavennettiin veropohjaa. Ihan sinänsä perusteltua saattoi olla se, että elintarvikkeiden arvonlisäveroa alennettiin, mutta sitten tullaan muina miehinä vaatimaan arvonlisäveron korotusta heti seuraavalla vaalikaudella. Että ei tämä ole kovin johdonmukaista. Eli molempia varmasti jatkossa tullaan tarvitsemaan. Sekä että, ja vielä Sauli Niinistön vastaus. Niin tietysti vakaa kestävä kasvu on se pitkän tähtäimen vaatimus, joka meidän vaan on täytettävä. Sen eteen nyt välittömästi olisi tehtävä rakenteellisia, periaatteellisia ratkaisuja, millä tuo polku tavoitetaan. Mutta tässä nyt unohtuu tässä keskustelussa aika helposti se, että itse asiassa tämä 7 miljardia on mennyttä menneen ajan rästiä. Meillä on rakenteellinen alijäämä budjetissa. Ne rakenteelliset uudistukset, joilla tulevaisuuteen tähdätään, niillähän on tarkoitus vastata siihen kestävyysvajeeseen, joka muun muassa väestön ikääntyminen aiheuttaa. Eli kaksi asiaa erillä, ja sen vuoksi on kyllä pakko tähän 7 miljardiin puuttua. Sitä ei voi jättää ikään kuin pohjalle siinä vaiheessa, kun meillä tulee uusia rasitteita. Nyt ensimmäisen kerran minäkin joudun vähän kyseenalaistamaan kysymyksen sen vuoksi, että minusta on välttämätöntä, nimenomaan välttämätöntä, että edetään sekä veroissa että leikkauksissa. Ja avainsana tässä on sosiaalinen koheesio. Jos me liikumme vain verotuksen puolella, se kohdistuu tiettyyn osaan, mutta jos me liikumme vain leikkausten puolella, se kohdistuu tiettyyn osaan väkeä ja valitettavasti heikompiosaisiin helposti kovemmin. Jotenka jos me haluamme pitää tämän yhteisen asiamme Suomen kasassa, niin täytyy sitten jakaa se taakka tasaisesti. Ja sen vuoksi sanoa, että puol. Sekä että taisi tämän väittelyn voittaa. Otetaan toinen ja viimeinen kysymys veropuolelta. Jos niitä veroja joudutaan korottamaan, niin mainitkaa se verokohde, jota viimeiseen asti varjelisitte, korottaisitte ikään kuin viimeisenä. Kevennyksiäkin saa ehdottaa, mutta äskeisen perusteella ei taida pitkää listaa tulla. Mutta jos jotain veroa lähdetään korottamaan, niin mikä viimeisenä? Annan joitakin esimerkkejä. Arvonlisävero, ansiotuloverotus, listaamattomien yhtiöiden osinkovero, yhteisövero, monia muitakin veroja on. Ja sitten vielä johdattelen tätä kysymystä sellaisella toteamuksella, että tulonjako Suomessa on kansainvälisesti varsin tasainen. Meitä tasaisempi tulonjako löytyy vielä Ruotsista, löytyy Tanskasta. Muualla maailmassa se on toisin. Ja esittäisinkin vielä lisäkysymyksen tähän samaan syssyyn tästä tulonjaosta, että jos on valittavissa lähivuosina ikään kuin kolme linjaa, pyritäänkö vielä nykyistä tasaisempaan tulonjakoon Suomessa? Onko nykytilanne suurin piirtein hyvä vai sallitaanko tai onko perusteltua suuremmat tuloerot? Eli mitä veroa varjelisitte ja sitten lyhyt vastaus siitä, mikä näistä kolmesta perusvaihtoehdosta? Kapeammat tuloerot, nykyinen tilanne vai suuremmat tuloerot? Ja Pekka Haavisto aloittaa. Kiitos. Vastaan ensin tähän jälkimmäisen. En sallisi nykyistä suurempia tuloeroja vähän siitä syystä, minkä Niinistökin viittasi tästä yhteiskunnan koheesioon liittyvästä asiasta.
kun ihmiset lukevat optiojärjestelyistä tai muuta, niin herää tämmöinen moraalinen ärtymys. Miksi minä tekisin työtä, jos joku ikään kuin vetää välistä tässä pakassa? Ja siinä mielessä noin moraalisesti voidaan ajatella jotain Wahlroos-veroa, jonka jotkut ovat esittäneet, mutta muuten viimeisenä nostaisin kuitenkin ansiotuloverotusta tavallisen palkansaajan kohdalta, koska se liittyy sitten maltillisiin tuloratkaisuihin, työn hintaan yrittäjille ja tämän tyyppisiin. Minusta se on tärkeintä, että Suomessa kuitenkin työvoimakustannukset säilyy kohtuullisena ja työvoima voidaan palkata. Kiitoksia. Eli kannustava ansiotuloverotus sai ääniä. Paavo Lipponen, olkaa hyvä. Ja minusta veropolitiikassa on ensimmäinen periaate, kun tästä eteenpäin mennään, se, että veropohjan pitää olla laaja, jotta verokannat eivät oikeastaan miltään osin muodostuisi kohtuuttomiksi. Ja tähän on kiinnitetty aivan liian vähän huomiota. Meillä on tässä mahdollisuuksia edetä niin kuin laajemman veropohjan suuntaan. Mutta näistä mainituista veroista mä olen samaa mieltä kuin Pekka Haavisto tästä tuloverosta, mutta on tietysti niin, että ettei nyt yhteisöveroakaan sentään korottamaan voi lähteä, kun pikemminkin pitäisi voida luoda sellaisia edellytyksiä, että sitä voitaisiin alentaa. Eli tässä minun vastaukseni. Niin, kun kysytte siis viime käden suojelukohteita, niin minusta niitä on kaksi. Matalapalkkatyö ja pienyrittäjien pienet ansiot. Matalapalkkatyö erityisesti sen vuoksi, että meillä on, ja nimenomaan ansiotulo, matala ansiotulo. Meillä on kaikki syy kannustaa ihmisiä tekemään töitä, myöskin huonosti palkattua työtä. Ja sen vuoksi minusta se on äärimmäisen tärkeää, että me saamme esimerkiksi niitä nuoria töihin. Nyt viittasitte tähän tulojakokysymykseen, josta ei olekaan vastattu vielä. Ja siinä yhteydessä siihen, että Pohjoismaat ovat alimman tasaisimman tulojaan maita. Nyt kannattaa muistaa, että on paljon muitakin tutkimuksia, lukematon määrä itse asiassa, kilpailukyvystä lähtien, ja Pohjoismaat ovat aina kärjessä. Minä luulen, että tämä pohjoismainen tavallaan arvoperintö on tällä hetkellä kyllä suuren kadehdinnan kohde maailmalla, ja kyllä meidän kannattaa pysytellä siinä joukossa hyvin tiiviisti. Ilmeisesti nyt tulee käymään niin, että kun talous väistämättä yskii, niin tulojaot tasaantuvat automaattisesti. Jos sitten päästään hyvään kasvuun, niin silloin ne kyllä taas kasvavat, niin kuin ne ovat aina kasvaneet. Silloin vahinko vaan ei ole aivan yhtä suuri, koska silloin myöskin heikointa tulotasoa voidaan kohentaa. Eli suhdannevaihtelujen myötä vaihteleva tuloerojen muutos on hyväksyttävä teidän mielestä, ja muuten aktiivisella politiikalla ei ole syytä puuttua. Se tapahtuu väistämättä, jos me elämme vapaassa markkinataloudessa. Aivan. Paavo Väyrynen. No ensinnäkin kaikkein viimeiseksi koskisin tai en koskisi ollenkaan yritysverotuksen kiristämiseen missään muodossa. Toisaalta kyllä minun mielestäni pitää pyrkiä tasaisempaan tulon jakoon. Tämä koskee koko maailmaa, koko ihmiskuntaa. Meidän täytyy huomata, että maapallon väkiluku kasvaa koko ajan. Kaikkialla ihmiset pyrkivät korkeampaan aineelliseen elintason, suurempaan kulutukseen. Luonnonvarat eivät kestä eikä ympäristö, luonnonvarat eivät riitä eikä ympäristö kestä tällaista kehitystä. Meillä on välttämätön tarve tasoittaa toimeentuloeroja.